Eikö aloittaa? Noniin. Se on Karu Cast. Ensimmäinen jakso. Jumalauta. Aika kipeä oli toi siinä mun top 3, se toi Jarkko Ahola-referenssi. Pienen rauha. Joo. Mutta se oli hyvä. Siis itse asiassa Jarkkohan, se on kyllä huikea äijä. Sitä ekaa ihan ensimmäinen Raskastyö-albumihan oli ihan älytön. Silloin siinä toi. Mikä sen biisin nimi on? En muista. Se ei ole mielenrauha, kun se on toi Nyt taivaan tavautuu laulaa kuolon enkelteen. Ilosanoma. Ilosanoma. Ja sitten siis yksi lemppari itsellä oli se, missä ne teki sen koon, missä oli kaikki. Se oli Ari, tämä mikä se oli? Koivuniemi ja sitten kaikki niinku Starbat. Niin, siis se on ihan superbiisi. Tuli ruukutettua sitä. Mikähän vuosi on ollut? Mehän pitäisi pysyä tehdä semmonen fact check. Olisi kova. Hommataan Jere tuohon. Jere. Hoitaa fact check. Tietsikankaan. Joo. Mutta mikäs agenda meillä? Käydään vähän Karun tilannetta. Sitten käydään vähän viimeisimpiä kuulumisia, käänteitä, tulevaisuuden suunnitelmia. Siinä päästä on... Tekoistinen sitten. Niin, Järjeltä tuttu tekoistinen. Joo. Mitäs Karussa tapahtuu nyt? No, Karussahan aina tapahtuu, sattuu ja tapahtuu enemmän tai vähemmän. Jep. Mutta nyt just tällä hetkellä syyskuussa 2024 saatiin tieto Tuomakselta, että hän joutuu terveyssyistä jättäytymään Karusta pois. Jep. Aika murheellinen tilanne. Sinällähän se on niinku ymmärrettävää ja se on kuitenkin aina niinku terveyshommat ja sellaiset niinku semmoiset force majeuret, mitkä niinku niin ei oikein hirveästi voi vaikuttaa. Tai jos voisikin vaikuttaa, niin sitten ne ei ole niin yksinkertaisia niinku aina hoitaa ja se on täysin ymmärrettävää. Mikä sinällään on niinku harmi, että niinku tyyppinä loistava ja olisi muuten istunut kyllä porukkaa hyvin. Mutta Tuomas on kyllä hoitanut hommansa ja lupautunut sitten kaikki nuo sovitut jutut vielä tekemään. Niin siinä mielessä ei ole niinku paharasti. Mutta harmittaa kyllä jättää kaveri tai luopua kaverista. Koska kuitenkin kerättiin tuossa vähän niinku saa homma käyntiin ja tutustuttua ja niinku homma sujuu. Ja se yhteissoitto sujuu niinku edessä. Kaikki sujuu, mutta minkäs teet? Niin. Tuomas teki itse päätöksen, kun alkaa seuraavan levyn sykli käynnistyy jo. Pitäisi reenaa 40 minuuttia uutta materiaalia ja ei siihen pysty, niin näki parhaaksi jäädä pois itse. Jep. Ja siis prookake veto, että niin kuin hän itse sanoi silloin, että vituttaa toi homma ja jäädä pois, että haluaisi tehdä ja niin kuin palo olisi kova, mutta sitten niin kuin ei pysty, niin tavallaan tehdä se veto itse. Että mä huomaan nyt, että todennäköisesti tulisi ongelmia tai voisi olla hidaste, niin tavallaan sitten niin kuin ryhmän eteen tehdä sellainen, että niin mun mielestä aika arvostettava niin kuin veto. On. Mutta sehän on tietysti on nyt vaan se tilanne, että sitten tarvitaan siihen uusi kitaristi. Ja sitten me lähdetään nyt eteenpäin. Jep. Mikä sinällään niin taas sattumien seikkaa tässä taitaa olla vähän matkassa, kun mitäs tässä on puuhattu nyt sitä uutta levyä. Mikäs muuten on, tänään sitten vähän puhuttiinkin tuossa prosenteista demojen valmiusasteista. Sulla oli joku karkea arvio siihen, mutta en muista yhtä. Sen suurempia spoilereita heittämättä, niin sanotaan, että demojen sävellys on noin 85% valmiina tälle uudelle levylle. Tuunipiin. Joo. Toki sitten mitä se valmiusaste, että siellä on paljon touhuamista.
vielä, mutta te niinku aiheut. Ideat vois sen verran valmiita. Niin ja sittenhän mä niitä biisejä työstän aika lomittain aika paljon. Eli esimerkiksi jos me nyt yhtä biisiä sävelletään vielä demovaiheessa, niin toisessa biisissä saattaa olla vaikka orkestraatiot jo täysin valmiit. Niin. Että se on sillain aika, niin kuin milloin iskee inspiraatio mihinkin biisiin, niin sitä tehdään. Yeah. Mutta sitten tarvitsisi olla ne aihiot valmiina, että pystyy alkaa sitä levyä viimeistelemään ja viemään sitä eteenpäin. Niin ja just se, mitä on, niin se oppimisen kaari tulee varmaan tässä, kun Hydraa hinkattiin tavallaan aika pitkään. Mutta siellä oli paljon semmoista, mitä niinku, että siellä oli semmoinen vähän niin kuin opinautetyö tyyppinen juttu, että siinä niinku pikkusen joutui treenailemaan ja miettimään, että hetkinen helvetti, tämä ei toimikaan tässä ja tämä joutuu tekemään eri lailla ja joku biisi tehtiin moneen kertaan ja niinku, siinä oli semmoisia vaiheita, mitä niinku, mutta nyt jos miettii, että julkaistiin Hydra puoli vuotta sitten. Puoli vuotta sitten. Puoli vuotta sitten. Niin totta. Siitä on niin vähän aikaa. Niin. Sitten tuntuu, että siitä olisi 3 vuotta. Jep. Varsinkin kun meillä on se uusi levy melkein valmiina jo. Niin, kun se tähän oli tulossa, että sitten miten tämä, niinku, että se avasi jotain portteja, niinku, että se sai se eka levy vaan niinku, done. Ja sitä niinku, mietittiin silloin sitä jotenkin, että nyt semmoinen niinku, henkinen breikki siihen, että vitsi ei jaksa yhtään niinku, alkaa. Ja oletus oli se, että nyt ei niinku, jaksa miettiä mitään musiikkiin liittyvää. Mun mielestä mä vielä sanoin, kun mä masteroin Hydraa, että sitten kun tää on valmis, niin mä pidän kuukauden breikin kaikesta musiikista. Joo. Ja sitten kun Hydra valmistui, niin sittenhän mä aloin tekemään sitä seuraavaa levyä. Niin kun tässä oli tyyliin niin joku viikko tai 2, ja sitten hei, käydäänkö vaan katsoa, että onko ideoita? No kun siinä oli joku semmoinen, että siis Hydra-tyyliin tuli valmiiksi, ja sitten meidän piti ihan vaan nähdä. Tai että sulla oli tullut joku riffi, minkä sä olit laittanut driveen, ja mä olin kattonut sitä muuten vaan. Sitten siitä tuli idea, ja sitten olikin jo 4 minuuttia valmiina. Niin totta, joo totta. Ja siinähän on tosi iso juttu, että jos on sama ukko, kuka tekee sävellyksestä vaikka orkestraatiot, mutta sitten taas tekee sellaista mekaanista työtä, niin kuin miksausta ja masterointia. Niin jos esim. Vaikka levy, mitä mä Hydraa miksasin ja masteroin jonkun puoli vuotta, niin puoli vuotta pelkästään sitä, että kaikki musiikkiaika on sitä teknistä suorittamista, niin sitten se taiteilijapuoli on niinku ollut nukkumassa. Et sitten kun tuli se, että nyt on niinku tämä tekninen suoritus valmiina, niin sitten se taiteilijapuoli niinku heräsi ja oli sellainen, että hei, mulla on muuten puolen vuoden edestä ideoita valmiina, että me voitaisiin alkaa säveltää. Jep. Mutta se lähti niinku jotenkin aika orgaanisesti siitä niinku yhtäkkiä. Mutta siinä taas huomasi sen, että kun tuli soitettua ja reenattua aika paljon silloin, ennen kuin hydronauhoitteluaikaa, niin se tuli jotenkin semmoinen niinku luonteva tämmöinen niinku myös niinku tekniikkahyppäys. Tai semmoinen niinku, että tämä seuraava levyhän on nyt jo ihan erilainen kuin se niinku edellinen. Tavallaan siellä on aika niinku samoja, just sattumalta kuuntelin mun ekaa soololevyä jostain vuosi. Ei siitäkään kuin 5 vuotta, kun mä oon sen julkaissut, mutta niinku, sieltä asti on ollut niinku samoja asioita, mitä vaikka oli Hydralla ja mitä uuden levyllä on, mutta sitten taas tosi moni asia on niinku ihan eri lailla kuin esim. Verrattuna Hydraan. Että siellä on uusia vaikutteita tullut selvästi ja on vähän rikottu sitä monotonisuutta, mikä oli jo Hydrallahan oli siis se, että sen levyn idea oli rikkoa se EP-monotonisuus. Ja nyt taas kun me ollaan kehitetty niin paljon, ja nyt taas meistä tuntuu, että se Hydra on niinku ihan ala-astelaisten tekemään musiikkia. Että nyt me ollaan niinku paljon kypsempiä säveltäjiä. Niin ja näin onkin joo samaa mieltä, että se on. Mutta se on jännä, miten nopeasti nämä niinku, että kun tässä ei kuitenkaan ajallisesti ole periaatteessa kovinkaan paljon näiden välissä. Mutta sitten kun sitä yksi kaveri sanoo, terveisiä Zorelle, sanoo, että aivoja kun hapottaa tarpeeksi, niin sitten sieltä alkaa yhtäkkiä vaan tulemaan kaikenlaista. Joo, ja näin se, mutta se soittamiseen myös, niin kuin, että jos sä jotain juttua reenaat paljon, niin sitten yhtenä päivänä se vaan niin kuin sä huomaat, kun ne sormet löytää sen jutun. Ja sitten kun sä oot vaan niin kuin hapottanut sitä juttua, niin sitten se tulee ennen pitkään. Ja sama niin kuin teoriassa, kun sä oot hinkannut nyt
mikä on aika kova juttu, että sä oot sen niin musiikin teorian tässä kevään aikana ottanut haltuun. Kyllä, katsojille ilmoituksena Hydra ja Karu EP oli täysin sävelletty ilman minkäännäköistä musiikin teorian tietoa. Ja nyt tuli käyty musiikin alkeet 1 ja 2. Nyt puhutaan jo niinku nuoteista ja skaaloista. Kyllä. Viimeksi ei puhuttu. Joo. Nyt puhutaan, että olisiko tuohon vaikka D, voisiko tuo lähteä vaikka C:stä tai jotain muuta. Tämä on muuten mitä mä haluan sitten, kun me tehdään se dokumentti seuraavasta levystä, että sen teosta. Niin mä haluan, että siinä dokumentilla näkyy se, että miten käsittämättömän tarkasti me tehdään esim. Noita rytmikitaroita nykyään. Esim. Vaikka yhteen biisiin tulevalla levyllä mehän hinkattiin siis Kertsin rytmikitaroita ihan vaan, että mitkä nuotit siellä on niin kuin niissä kuljetuksissa. Kun taas aiemmin me ollaan tehty sillä, että siinä on joku improvisaatio tullut demotusvaiheessa ja no niin se on joko on tai sitten se ei ole ja sitten vaan siihen tehdään uudestaan jotain. Nyt se on paljon niin kuin tarkoituksenmukaisempaa. Ja se tuo niin kuin siihen orkestraation säveltämiseen niin kuin onhan se ihan eri systeemi kuljetuksien ja niin kuin harmonioiden ja sen maailman niin kuin luomiseen, että se on niin kuin ihme mun mielestä, että se Hydra, niin kuin, että se on niin kuin tehty silleen, että no kokeillaan, ja ei onnistu tuosta, kuulostaako hyvällä, ei kuulosta, mutta silloin sulla menikin aika paljon aikaa siihen. Niin meni, ja sittenhän Hydrallahan me tehtiin vielä sitä, että suurimmaksi osaksi sä demotit kitaroita ja mä tein niistä biisejä ja sitten me keräännyttiin katsoa. Kun nyt me ollaan tehty sitä, että me vaan kahvikupit kanssa istutaan tohon ja aletaan miettiä, että mitäs me sävellettäisiin tähän. Että se on nyt paljon niin kuin suunnitellumpaa ja kypsempää musiikkia. Joo, ja se niin kuin selvästi nyt toimii. Että siinä on se sellainen joku paskafiltteri niin kuin heti mukana siinä, että toimiks ei. Ja se, että kun sulla on, tää nyt menee ihan raiteiltaan, mutta sehän on tää koko show idea. Ja sulhan on se, että sä oot tosi hyvä vaan ideoimaan asioita, siis muun muassa ideoimaan asioita, että sulla tulee asioita ulos, mutta sit mä oon tosi hyvä niinku viemään sun sen niinku kaoottisuuden ja fokusoimaan sen johonkin tiettyyn suuntaan, mihin me tarvitaan se. Ja mä oon ainakin huomannut, että silloin kun me ollaan sävelletty tässä, niin mä huomaan, että sun lähtee se niinku laukalle. Ja sit mä oon sillain, että me tarvitaan tähän kohtaan nyt yksi brutaali riffi, ja siinä on tämmöiset rummut alla, ja lupa suorittaa. Ja sit sä taas, että joo, niin ja sit taas lähtee. Mä voisin kuvitella, että sä oot ollut yksin himassa, ja sä oot ollut sillä, että no, soitetaan meidäniä tai mitä nyt tuleekaan. Mut siis se on just se on sitä ajatuksen tulvaa, että sit se vaan niinku tulee, ja ei mulla niinku tavallaan kontrollia siihen. Niin. Sitä voisi sanoa jotenkin, että se, kukahan, itse asiassa just jotain tuon Megadethin jotain klippejä tuossa kattelin ja Dave Mustaine jostain haastattelusta, niin pongosi semmoisen, että hän sanoi, että hän niinku, että sillä tuntuu olevan vähän niinku, tai se varmaan meni niin päin, että mulla on vähän samanlainen tyyli kuin hänellä, että hän vaan soittelee ja niitä ideoita tulee ja se jotenkin se kuvasi vähän niinku itselle tutulla tyylillä, että hän antaa vaan niin tulla niiden ideoiden ja sitten se tulee se niinku juttu, että siihen ei niinku tavallaan kontrollia hirveästi. Mutta sitten taas itsellä on vähän se, että kun se haluaa se fokus ja ne ideat niinku vaan puskea joka paikka, niin kaikki on ihan lepällä. Niin just tämä, että sä sitten niinku teet siitä narratiivia, että se ei ole semmoinen vaan, niinku, että raiskataan maalia joka paikkaan ja sitten se tulee jotakin, vaan sitten se taideteos tulee niistä, kun ne kootaan niinku palasiksi. Ja sehän on yksi niinku, mun lempikohtia meidän levyissä on se, että mulla on se levyn tarina valmiina ennen kuin mä miettii säveltämistä. Sitten mä jaan sen niinku osiin näytöksiin tai biiseihin. Ja sitten mä kerron sulle, että mikä niinku tässä biisissä on ideana, mitä siinä tapahtuu siinä tarinassa. Kyllä. Ja sitten mä alan filtteröimään sitä, että mitä sun tajunnasta tulee. Ja sitten mä aletaan kasaan sitä. Mutta nyt on mennyt, niinku, mun mielestä se tarina tuli silloin Hydralla, niinku, siis koskaan tämmöistä ei ollut aikaisemmin, ja sitten huomasiko sä teit sen tarinan Hydralle, ja sitten kun sitä lueskeli ja pohti, niin se loi sen niinku tunnelman. Ja se, siis, sehän tulee alintajuudesta, et sä tarkoituksella niinku tee sitä. Mutta tässä se on sellainen kombinaatio vähän nyt, että nyt se tulee osittain sieltä niinku fiiliksen mukaan niinku älytäinnosta, mutta osittain myös se, että voi niinku, myös niinku paneutua tai eläytyä siihen
tarina, tuossa kerrot, että tässä kohdassa se tekee tämmöinen tyyppi tätä ja tätä, tässä tarinassa tapahtuu, niin sitten voi niinku ikään kuin mennä siihen ja yrittää siitä kaivaa se fiiliksen niin se juttu. Se auttaa ihan hemmetisti. Niin tai se on melkein pakko, jos haluaa, koska muutenhan se olisi vaan niin kuin kasa ideoita, millä ei ole tavallaan semmoista polkua. Se on ehkä vähän nyt enemmän taidetta niin pelkästään vaan asioita, mitkä kuulostaa joltain. Jep. Mutta ei tossakaan niin sinällä oikeaa tai väärää tapaa ole, mutta se on jännä, että se on nyt meille semmoinen niin semmoinen niin oma juttu tuosta tarinallisesta niin löytynyt. Ja se on niin kuin paljon vastaa, tai ei vastaa, mutta se on hyvin paljon erilaista, mitä on niin aikaisemmin tehty. Mutta se on hyvä. Joo, raameja tarvii. Mutta se ehkä siihen, niin kuin, jos tämä lähtee tämmöiselle sivukiepille, mutta varmaan niin kuin tähän liittyy nyt sitten se, mistä tähän niin kuin poikettiin tälle polulle, että sattumalta, nyt kun tämä on muuttunut niin paljon tämä materiaali. Verrattuna hydraa. Ja ei pestänyt ei kannata puhuakaan. Mutta ne emme siis silti ehkä molempi biisi. No se on siis, se on hyvä. Se on kiva ralli. Mutta niin kuin tavallaan siihen, niin kuin, että siihen tarpeisiin, mitä me tarvitaan tavallaan nyt taas niin kuin tästä eteenpäin, niin se, että tavallaan se seuraavan kitaristin paikka ja hänen rooli, niin tässä niin kuin, kun rupesin nyt Tuomaksen tiimoilta vähän miettimään sitä, että mitä sen kanssa niin tekisi. Mitä me tarvitaan Karun seuraavalta kitaristilta. Ja me tarvittaisiin siihen mun mielestä sellainen kova soolo kautta lead soittaja. Semmoinen, mikä pystyisi niin tuomaan sen oman panoksen just siihen niin sellaisen niin luomaan sitä omaa maailmaa sen biisin sisällä sillä lead- ja soolosoittamisella, koska nyt se uupuu. Itsellä on rajalliset niin taidot ja resurssit siihen soolosoittamiseen. Ja mulla vielä rajallisemmat. Niin. Mutta siis tavallaan, koska sehän on niin kohdattava ne tosiasiat, että missä ne rajat menee. Että kyllä niin itse pystyy jotain ja siis semmosia niin fiilistelyliidejä. Niin sä saat hyvä. Ja sitten niin se alkaa nyt vasta vähän niin löytyy semmoinen vähän teknisempi soitto. Mutta siihen tarvii niin paljon nyt treeniä vielä, että mä en tiedä kerkeekö se tälle levylle. Ja kerkeekö se nyt sitten seuraavaksi, en mä tiedä. Mutta se, että se on, sitä me tarvittaisiin. Eli tilu pitää lähteä. Onko muita vaatimuksia? Älä ole kusipää. No niin, siinä lähti puolet porukasta. Älä ole kusipää. Joo, muuten varmaan aika vapaat. Mieluusti jos soittaa Ibanezia tai Solaria, niin olisi hyvä. Soita kitaraa. Älä basso kitaraa. Pitää olla kitara. Jossain jaksossa meidän pitää sitten lähentyä miten paljon meiltä kysytään, että miksei meillä ole oikeaa basistia. Joo, se on oma ränttinsä varmaan. Mutta siis sinällään, niin onhan se tietysti fakta, että kun henkilökemia-asiakinhan tämä paljon on, että mielellään niin tekisi sitten hommia tyypin kanssa, kenen kanssa tulee toimeen. Joo, siis tällä tasolla varsinkin puhutaan. Ei varmaan tarvitse mitään hirveitä summia heittää keikkapalkkioista vesille, mutta voin kertoa, että ei ole mikään niin kuin millä elää. Varsinkaan sillä, että vetää kokkelia ja huumeita ja kaikkea. Joo, ei pysty heittämään telkkarin ikkunasta läpi, ei riitä. Ei alkuunkaan. Se ei niin korvaamista. Niin, ja me ollaan jonain vuonna me vielä kerrotaan, että mistä Karu lähti. Se oli nimittäin yksi saunailta. Tai mistä lähti tämä live-bändihomma. Mutta siitä lähtien, kun me ollaan tehty live-juttuja Karuna, niin se on ollut aina se, että mikään ei saa vaarantaa sitä, että miten hauskaa ja miten niinku mukavaa ja niinku viihtyisää tämä homma on. Jep. Ja että saa niinku hyvässä porukassa luoda taidetta ja nauttia menosta ja pitää hauskaa. Joo, se on just näin. Että, ja sillä tavalla kuitenkin tämä
kun se ei ole niinkö, se on niin marginaali jengi, ketkä pystyy tekemään ammatikseen tai edes puoliammatikseen. Ja se ei ole niinku se, että okei, se voi jossakin vaiheessa niinku olla, että tekemistä on enemmän ja näin, mutta silti niinkö mikään, jos mä en näe semmoista rahasummaa esimerkiksi, millä lähtisi niinku keikalle, niin että pituuttaa lähteä keikalle. Koska eihän siinä ole mitään järkeä. Ei, ja niin. Artistina mä en edes pysty siihen. Niin, että se pitää olla kuitenkin sellaista, että sitten, että jos nyt tulee, että ollaan samassa pikkubussissa. Puhutaan näistä bussista eikä Seatin takapenkillä. Polvet suussa, kitaralaukut sulissa. Niin. Matkalla Rovaniemeltä takaisin Tampereelle aamu 3:00. Niin, bussihan tarkoittaa tässä niinkö pakettiautoa. Niin. Siis paras oli se, kun me oltiin, missä me oltiin stadissa. Karun eka keikka viimeisimmällä line-upilla tänä vuoden alussa. Me oltiin Hard Rock Housessa stadissa tammikuussa. Ja silloin oli legendaarisesti -25 astetta. Ja se oli siis, muistan kyllä ikuisesti sen ajon himaa, kun se oli vielä, että se keikka myöhästyi ja se oli muutenkin tosi myöhään. Ja olisikohan tyyli pääesiintyjä aloittanut 12. Ja sitten siitä 1 aletaan purkaa ja päästään niinku 2 lähtee stadista ajaa himaa. Ei muuta kuin Riihimäelle Mäkkäriin autokaistalle, bursa naamaa ja sitten vaan toivoo, että saa unta siinä vielä, kun on pumpannut itse täyteen kofeiini ennen keikkaa, ettei nukahda lavalle. Niin, paitsi että äijä taisi ottaa pikku potulojot siellä viimeisen bändin aikaa takahuoneen niin pikkulaa verran siellä. Mä muistan, että mä katoin kyllä Dragon Throneista katoin ainakin 3 biisiä. Siinä oli veti kyllä hyvän show. Ja vetää vieläkin. Niin. Ja oltiin Dragon Thronein kanssa sitten, kutsuttiin ne Tampereelle keikalle vanhaan Maanalaseen. Ja sielläkin oli kovaa menoa. Kyllä. Ja ne on muuten kovia äijä, käykääs kattoo Dragon Thronein. Niiltähän tuli just tää joku coveribiisi, mikä se oli joku Black White Dark Empire. Mä oon tosi huono nimissä, en muista. Mut tuli. Käykää kattoo. Joo. Mutta se on just näin, että ei sinne, että se pitää olla sellaista niinku se tekemisen, että se on niinku, eihän siis aina voi, eihän semmoinen ole niinku realistista, että kaikki on aina fantsua ja kivaa ja huippuu. Varsinkin kun me tehdään ihmisten kanssa, että niinku ollaan niinku vuorovaikutuksessa, niin se on ihan siis jo luvattu, että siinä tulee sitten niinku erimielisyyksiä ja konflikteja. Me muun muassa Kallen kanssa ollaan välillä asioista eri mieltä. Kyllä. Siitä me vaan puhutaan. Kyllä. Ja se pitää olla koko bändillä se ymmärrys, että jos tulee erimielisyys, niin sitten me puhutaan. Jep. Eikä ole mitään, että no vähän sitä vittu ja tämä asia on sitten näin, tai mitään. Niin tos, niinku, sekin on tavallaan, että se ei ole niinku huonoa olla asiasta eri mieltä, mutta se voi olla haastava tilanne, jos näkemykset ja sellaiset niinku isot linjat poikkeaa. Että jos mä haluan mennä vasemmalle ja toinen haluaa mennä oikealle, niin se on vaikea tilanne. Se, että onko vasen hyvä vai onko vasen tai oikein hyvä niin kuin mielipiteen kannalta, niin se on eri asia. Että sitten mehän voidaan keskustella siitä, että mikä on niin kuin hyvä tai huono, tai jos mä en dikkaa jostakin, että voiko sen tehdä toisella tavalla tai neuvotella. Että sehän niin kuin kuuluu ehdottomasti juttuun, mutta sitten kuitenkin mä ajattelin, että se on oltava niin kuin sillä tavalla, miten se olisi, rehellinen ja aito niin kuin itsellesi ja niille lujille visioille, mitä niin kuin, tämän kokonaisuuden kannalta katsotaan eteenpäin. Ja se on kyllä helppoa meillä useimmiten, kun tulee joku, että kysellään mielipidettä, että mitä mieltä me ollaan tai että mitä me tehdään tämän asian suhteen. Kalle on menossa jonnekin palaveriin tai haastatteluun. Sitten mun on tosi helppoa, kun mä voin vaan sanoa, että mä oon Kallen kanssa samaa mieltä, eihän sulla mitä he sanoo. Niin, mutta sekin, että ei se tule tavallaan itsestään, että se tulee sillä tekemisellä ja sitten kun niin kuin, toki bändin kanssa tehdään aina kun voidaan ja silloin kun on niin kuin reiniä ja keikkaa ja muuta tekemistä ja sovitetaan ja muuta. Mutta se, että kun meillä väkisinkin on silleen tiiviimpää se tekeminen, koska se sävellys ja sovittaminen, nauhoittaminen, kaikki niin kuin vie, että
se voi olla vaikea niin kuin hahmottaa tavallaan ulkopuoliselle, että kuinka paljon se vie aikaa. Että jos vaikka niin kuin heittää, että paljon sulla menee vaikka viikossa tunteja karhuun, niin se on aika paljon. No, voi sanoa, että onneksi mulla ei ole lapsia. Varsinkin nyt, kun mä otin videoeditoinnin mukaan, niin. Biisien sävellys, videointi, niin kuin levyjen tarinoiden kirjoittaminen, se on niin kuin sellaista tosi taiteellista ja hauskaa ja helppoa. Sitten on ihan orkestroiden säveltäminen, se vie aika paljon aikaa. Miettii, jos meillä on vaikka 10 minuutin biisi tai vaikka 4 minuutin biisi, niin siinä on 4 minuutissa on vaikka A-riffi, verse, kertsi, A-riffi, verse, kertsi, C-riffi, kertsi uudestaan. Niin siinäkin on kumminkin jo melkein 10 osaa, niin pitää säveltää orkat. Ja puhutaan siis jostain 200 raidasta. Niin sitten jos miettii, että miten paljon vaikka levylliseen menee orkestroiden säveltämiseen, niin aika kauan aikaa. Jep. Sitten siihen miksaukset, masteroinnit, karun managerointi ja nyt vielä videoeditointi. Sitten välillä pitäisi nukkua ja käydä töissä. Joo. Kyllä siinä aika perus on se, että mulla menee niinku karuun arkipäivinä joku 3-4 tuntia. Ja sitten viikonloput onkin sitten aika täyttä päätä. Jep. Niin se, niin se on helppo laskea yhteen siinä, että ja sitten kun meillä on tietysti nyt se sävellys ja sitten nauhoittelut. Silloin kun mä nauhoitan, niin se on tietysti oma juttusa, mutta se on niin pieni osa kuitenkin niin sitten se juttu. Mutta tavallaan siihen säveltämiseen ja sitten ideointiin ja siihen työstämiseen, niin kun me tehdään sitä kahdesta, ja sen takia kahdestaan, koska se on vaan niin kokemuksen ja kokemuksen kautta niin osoittautunut, että se on se paras tapa, millä me saadaan tehtyä tämä musiikki. Ja me ollaan 8 vuotta harjoiteltu sitä, että miten me tehdään yhdessä. Juu. Ja siinä on ollut ups and downs, siinä on ollut ylilyöntejä ja erimielisyyksiä, ties mistä, mutta jotenkin mulla on ainakin semmoinen usko ja aika lailla tieto ja luotto, että me ollaan niin kuin sä sanoit, että isoista linjoista me ollaan niin samaa mieltä. Että sitten se, että onko tässä oboe-soolo vai ei, ja onko lavalla just nyt vähän kirkkaammat valot vai ei, niin ne on niin pieniä asioita, että kun isoista asioista on niin samaa mieltä, niin sitten se on niin helppo ratkaista kaikki pienet riidat. Kyllä. Sitten taas jos me oltaisiin eri mieltä siitä, että tarviiko levyllä olla 10 minuutin biisi, niin sittenhän tämä koko brokkissa aika nopeasti hajoaa. Niin, tai siis se on niinku, en tiedä hajoaa, mutta se on aika, niin. Mutta tässä tullaan taas siihen, että jos mä haluan mennä niinku tosi vahvasti tonne ja toinen tonne, ja me ei pystytä niinku keskustelemaan, että missä se keskilinja menee, tai löytämään sitä, niin se on vaikea tilanne. Että sitten se on, mutta ei sekään tule niinku automaattisesti. Ei todellakaan. Koska me ollaan tehty silloin onko tässä 8 vuotta oikeasti? 2016 me aloitettiin. Ui samperi. Lähdettiin Salo äänittää rumpuja. Tästäkin pitää joskus kertoa sitten se, että meidän Kalle haluaa, että me ollaan menossa stadiin ja sitten me oltiinkin menossa Saloon. Ei näin. Koistispäiväkirja voin tehdä sitten erikseen. Jonain vuonna tehdään sitten toi karu alkupäähistoria. Jep. Ja kuinka tultiin vaikka Hydraan asti. Mutta sekin, että on tehty, ei turhaa työtä, mutta on tehty just sanotaanko 6 vuotta sellaista duunia, mikä ei näy tavallaan kellekään missään. Joo, että sit vasta alkoi toi live-homma. Niin, sit se putkahti silleen tavalla yhtäkkiä. Ja siinä voi tulla fiilis myös ihmisiä, ketkä ei tiedä ja tunne. Niin, että tyypit on vaan yhtäkkiä jostakin putkahtanut. Mutta eihän se niin tietysti mene. Mutta sillä tavalla. Mutta jatkossa, kun mä silti uskon, että se tulevan tyypin, jos palataan vielä siihen kitaristihommaan. Mieluusti, koska me pitäisi saada vielä kerrottua se jotenkin kiinteetysti, että mitä me tarvitaan siltä kitaristilta. Niin. Mutta tavallaan siis se, että vaikka meillä on silleen selkeä visio siitä,
Ja sitten mä oon paljon mietitty sitä, että miten niin kun se bändi, miten se bändin niin kun dynamiikka tavallaan, että koska sitten kun sä tuut soittajana bändiin, niin, mutta se on tyypistä kiinni. Kun joku haluaa niin kun kontribuoida ideoita tai niin kun tuoda, että olla osana vaikka säveltämässä tai jotain muuta, tai osa on se, että mä haluan tehdä jonkun toisen tontin. Joku on se, että jos mä pääsen valmiiseen pöytään niin kun soittamaan, niin se on niin kun paras juttu. Tai, että on erilaisia niin kun tietysti lähtökohtia. Mutta kyllä mä silleen toivoisin, että tuleva tyyppi pystyisi kuitenkin niissä liidi ja niin kuin, niissä asioissa niin kuin, ottaa siitä tavallaan koppia semmoista niin kuin, luomaan myös vähän. Että siinä olisi paikka niin kuin, tehdä siinä kakkoskitarassa. Joo, se on vähän eri asia, että jos mä sävellän viuluilla jonkun sweepisoolon ja on sillä, että Kalle voisi opetella muuten tämän verrattuna siihen, että meillä on kaveri, joka ymmärtää sen, mitä niin kuin vaikka kitaran sweepisoolo, että miten sillä ilmaistaan tunteita. Niin, kyllä. Tai tälleen, niin olisi vähän pirun helpompi sillä, että meillä on kaveri, joka niin kuin tietää sen instrumentin ja sen tietyn tyylin, niin kyllä. Ilmaisutyylin. Kyllä. Että sitten sillä niin kuin, se on musta tulee olemaan tärkeä lisä niin kuin tätä niin kuin kokonaisilmettä. Ja sitten niin kun seuraava levy on teknisempi. Paljon. Nyt alettiin tulla jo sille tasolle, että mä en enää osaakaan soittaa kitaralla meidän biisejä. Niin. Tähän asti kaikki on mennyt vielä ihan ok, mutta nyt ei enää pysty. Niin sitten nyt itselläkin on se tilanne, että joutuu oikeasti treenaamaan. Että ei ole enää höntsyilyä. Nyt ei ole höntsyilyä. Nyt on sillä, että Dave Murraykin joutuu ottaa vähän haara-askelta. Pitää vähän lapoja taakse, että nyt vittu mennään. Joo, mutta se oli muuten oikeasti totta, että Dave Murray tekee tolleen. Siis se päällikkö on ketkä ei ole nähnyt, niin menette heti katsoa tämän Kallen top 3 kitaristin vaikutteet. Ja se sanoo siinä, että yksi vaikutteista oli Dave Murray ja silloin tämä, että se rokkaa ja sitten se tulee soolo, niin se ottaa askeleen eteen, ottaa soolo ja askeleen taakkeen. Mä olin silleen, että taas toi vetää näitä juttuja päästä. Sitten mä menin katsoa Aces High livenä. Tai siis katsoin YouTubesta, en mennyt katsoa. Mutta, ja sitten se Dave Murray tekee just sen, että se soittaa ja sitten se on sen soolo, niin askel eteenpäin. Sitten askel taaksepäin. Kyllä. Vittu päällikö toi. Mehän tulee Suomeen kohta. Niin tulee. Sinne. Tuo kaveri laittoi viestiä Mikalle terkkuja. Laittoi kans viestiä, että voisiko one more time. On kova. Mä en ole ikinä nähnyt meidän ilmenä. Se pitää korjata. Tää tilanne pitää korjata. Joo. Se on kyllä kova. Ja oliko niin, että 50V-juhlakiertue taisi olla nyt sitten. Ja eihän ne paapat loputtomiin perä. Toivottavasti. Niin. Me halutaan, että sinne kukaan kyykkää sinne lavalle. Niin. Että rautaäijähän ne on, mutta ei niinku. Minkäs varmaan lähempänä se, olisikohan 70? Kai ne 70 alkaa jo olemaan. Ja sinne 50 vuotta on veivattu. Niin. Mutta nuoria jätkiä, siis tosi nuoria, hän oli kun aloitti. Niin. Mutta anyway. Mutta joo, semmoinen se on. Semmoinen kitaristi me tarvitaan. Eli me tarvitaan mies tai nainen tai ei mikä onkaan, kuka osaa vetää sooloja, liidejä ja osaa tietää sen, miten kitarasoolo niin kuin kuvastaa tunnemaailmaa. Ja miten se rakennetaan. Joo, just näin. Ja on hyvä tyyppi ja on tavoitteet yhtä korkealla kuin meillä. Niin. Eteenpäin. Niin. Kyllä. Ja tuo tavoitehommakin on silleen. Meillä ei ole niinkään tavoitteita sillä, että ihmisellä saattaa olla vaikka, että mun elämä on soittaa Vakkenissa tai Tuskassa, vaan meillä on lähinnä siis visio, että mitä me halutaan tulevaisuudessa, että mitä Karu tekee ja tarkoittaa. Ja se on just sitä, että me tehdään enemmän tai vähemmän ihan samaa kuin mitä me tehdään nyt, mutta ammattimaisemmin ja isommille yleisöille. Niin. Kun se toi on just niin, että jos tavoite on vaikka, että haluan esiintyä
just jossain tietyssä paikassa tai vaikka tietyn ajan jälkeen jossakin, niin siinä herkästi käy niin, että me aletaan myös tekemään niin kuin kompromissivalintoja, niin kuin edesauttaa sitä sellaista vähän niin kuin egoistista tavoitetta, mikä niin kuin, onhan se ehkä semmoinen vähän romanttinen ajatus sitten siitä, että okei, no me vaan tehdään sitä omaa juttua ja kaikki hyvää tulee meidän luokse. Niin eihän se nyt silleen tietysti mene, että me joudutaan niin kuin tekemään myös sitä sellaista niin kuin myyntimarkkinointia ja kuitenkin, jos emme tehdä sitä, tehdään toki itselle, mutta jos emme tehdä sitä osittain yleisölle, niin sitten se on vähän niin kuin taas ollaan umpikujassa, että no mitä varten te teette mitä. Niin, ja siis Karun toi pohja ja tarkoitus ja sieluhan on ollut ja tulee olemaan se, että me tehdään yhdessä musiikkia, mitä me rakastetaan. Niin, se koko hommahan perustuu sille, että halutaan tehdä sellaista musaa, mikä on niinku itselle tärkeää ja luoda niitä maailmoja ja niinku luoda sitä musiikkia. Ja sitten tuoda se ihmisten esille loistavien tyyppien kanssa. Ja mitä isompi, ehkä huono, mutta onhan se helvetin siistiä, jos pääsee vetämään isolle yleisölle sillä jengillä. Kaikki on kunnossa, lavashow on kunnossa, fohi on kunnossa, kaikki niinku toimii. Ja saat sen paketin niinku toimitettua, niin se on niinku upea fiilis. Ja sitten varsinkin ihmiset, ketkä vaikka, jos puhutaan vaikka Karun nykyisistä keikoista jo, niin ihmiset, ketkä ei ikinä kuullutkaan, nähnytkään koko orkesteria ja päättää istua sen setin tai tulla katsoa, niin sitten tulee setin jälkeen sanoa, että oli niinku upeata ja tämmöistä, niin. Siinä ei niinku, siinä vaan koettaa jotenkin seistä suorassa ja olla ajelehtimatta jonnekin tähtiin. Niin, kyllä. Siihen ei niinku, mä en tule ikinä tottua siihen. Se on makeata ja ne reaktiot, että okei, ei ole mitään niinku, ne jengimäärät ei mitään niinku jäljyttömiä ollut, mutta siis mun mielestä se, että vaikka siellä tulee yksikin tyyppi sanomaan, että tämä oli ihan helvetin hyvä show ja että tosi makea oli seurata, niin se on ollut niinku sen arvosta. Että sit se on tosi makea ja niitä kohtaamisia onneksi on ollut, koska se työ, kyllä se niinku saattaa hivellä hieman egon pintaa, mutta no niinku ylipäätään niinku se tuntuu hyvältä, että jos joku fiilistelee ja nauttii sit musiikista, niin kyllä se on tärkeä elementti. Ja sullahan on perkele ihmiset ihan tunnistanut Karunkin. No jumalauta, kato, kun ei pysty enää kahvilassa käymään. Karun kitaristi täällä heiluu vaan, syö korvapuustia. Niin, joo. Terveisiä herkullisen kahvilaan tuossa. Onko se Nelostie vai mikä se? Kolmostien varrella. Nelostie on Jyväskylä. Joo, mulla menee nämä numerot ja nimet vähän sekaisin. Joo. Mut sellaista. Se on semmoista, kun on kuuluisa ja helvetin kova rockistara. Joo, just näin. Sitten ei mahu enää ovesta sisälle, kun on niin leveät. Mua ei kukaan tunnista, kun mulla on lavalla aina kalju kiiltää ja sitten mulla on livenä aina lippis tai pipo päässä, niin kukaan ei tajua, että toi on se superhyvä vokalisti. Super. Kuka vittu sä oot? Niin. Kenellä mummoit lähtee ääniin joka setin jälkeen, kun se ei osaa laulaa. Niin. Okei, kaikkia reenataan. Näin se vaan menee. Mutta joo. Aika hyvin. Saatiinko me kaikki? Älä ole kusipää, tiluukko, pitää olla kitara. Joo. Ja nyt on sen verran, että eduksi on, jos on joku mallintava stykkari. Mutta jos ei ole, niin sitten hommataan. Joo. Että jos mitään marsuja ei tarvitse tuoda. Meillä on yksi henkilö bändissä tarpeeksi, kuka fanittaa marsuja ja se ei soita kitaraa. Niin. Ja niitä ei tarvita yhtään lisää. Mutta siis ihan vaan siis siitä syystä, että on oma toi in-ear järjestelmä. Hässäkkä. Mikä hässäkkä? No se on hässäkkä vielä. Mutta in-ear monitorisysteemi ja sitten on ne taustaraudatesysteemit, niin käytännön suista se on aika pistämätön juttu. Ja meillähän on siis MIDI-ohjattu noi patchit. Joo. Että ihmisille, ketkä ei teknisesti
tiedä, mitä se meinaa. Se meinaa sitä, että Kalle voi olla vaikka backerille kesken shown ja silti vaihtuu toi Skeba Soundin rytmistä sooloa. Joo, se on tälleen tarkkaavaisuuspulmaiselle hemmetin hyvä. Varsinkin sitten, kun on keikalla nilkoissaan vielä joku strobovalo ja siinä koittaa sitten steppailla siitä, että tulee yhtään mitään. Sitten voi vetää vaan säkällä, että no liidi vaihtuu tossa ja painat tosta. Lasitkin jäit backerille. Jep. Mut semmoista se on. Mut se on ihan hyvä, niinku, mut silleen, eihän se pakollinen, eihän voi niinku, mut sitten joka tapauksessa meillä on ollut aikeis joku backup-verme siihen laittaa, niin sitten järjestellään. Joka ei annulle tupla nanokorteksit. Niin, nanokorteksi tuli just. Ui. Se muuten voi olla kova. Sponssia Neuralilta. Neuraali, jos kuuntelet, niin tänne voi laittaa 1 tai 2. Joo, itse siis soitan korteksilla. Vink. Mutta se on siis paras, ihan ehdottomasti paras vahvarijärjestelmähässäkkä, mitä on ikinä kokeillut. Ja monta systeemiä on kyllä testattu. Sulla on ollut Helixi. 2 eri versioa Helixistä. 2 eri versioa Helixistä. Sitten oli toi Glue Guitar. Tää, mikä se on toi, ihan se tää niinku putkisysteemi ja se sen IR-quaderi ja siihen kaikki hommat. Sitten me ollaan tehty tuosta Tuomaksen, mikä se olikaan joku. Zoom-hässäkkä ja sitten on ollut kaikkia Marshallia ja nyt ei Karun aikaa ollut, mutta niin muina on jo ollut kaikki mahdolliset Engelit ja Bugerat ja Marshallit ja systeemit on kyllä testattu. Sittenhän sulla oli sähän vedit, että sä vetänyt ton padin kautta silloin, kun me oltiin Sellussa. Sellussa, juu. Sulla oli toi BIAS FX. Joo. Koska sä lainasit mulle sitä sitten myöhemmin. No se oli niinku hätäriversio siihen aikaan, oli tosi vähän. Silloin oikeastaan Kempperi oli silloin niin se niinku... Kaikilla oli silloin Kempperi. Niinku kovien poikien. Ja sitten ne, keillä oli varaa XFXää, niin niillä oli X, ja sitten ne, keillä ei ollut varaa, niin niillä oli Kempperi. Just näin. Ja sitten keillä ei ollut varaa siihen, niin sitten Megamando hommasi se budjettivehkeen. Mutta niin vaan mietipä, vedettiin se Baltian rundi silloin, että mulla oli semmoisessa vitun salkussa pädi, ja sitten mulla oli siihen äänikortti, niin. Ja sitten siitä vedettiin mulle in-eariin tonne, tai siihen järjestelmään. Toinen ja toinen sitten tonne Ei saatana. Mut se toimi ihan ok. No. Ei siinä ollut mitään. Soittasitko nyt keikan sille? No siis se voisi ihan vielä joku niinku hätämalli pirkkaratkaisu olla ihan ok. Et ei siinä... Se voisi muuten olla, että sit kun meillä on rahaa ruokaa kaikkien bändikulujen jälkeen, niin voitaisiin hommaa sitten backupeiksi noin nanokorteksit. Jep. Se on mutta se oikeasti ihan jees, koska sillä pystyy veivaan kaikki. Ja sit mä voin pölliä sen sieltä päkkäri rikistä tänne mun kotiin ja pelleillä sillä. Joo. Ja siis se joku foorumeilla huutelikin tossa niistä, että semmonen räkkimallikorteksi, niin se olisi kyllä kova. Mutta toisaalta räkkeihin saa nyt vedettäviä laatikoita. No saa, joo. Sinne no saa. Se vaan vie 2, mutta ei sillä nyt ole väliä. Siihen quadi ja nano linjaa. Jep. Ei huono. Mutta se tarvii sen niinku... Sponssin Neuralilta. No se on toinen. Someday. Niin. Kyllähän ne sponsseja jakaa. Niin. Pitää vaan vähän tehdä duunia ensin. Joo. No, sähti laukalle, mutta ehkä ydinasiat tuli. Karu on metallibändi ja... Tuu soittaa meille Skeba. Yhteyttä someräppänät. Someräppänöistä vaan viestiä. Oliko sitten mikäs Karu... Mikä? Band Official Gmail. Pistäkää somessa viestiä. Joo, some on varmaan hyvä. Mitään mailia. Joo, jep. Jos numero jostain löytyy, niin voi soittaa tai... Mulle ei tarvitse soittaa. Mulle voi soittaa tällä viesti. Noin muuten, mutta niin... Pistäkö Kallen numero tuohon screenin alaraitaan? Ei tarvitse varmaan laittaa. Sieltä on aika kaikki... Voi soitella ja soitella. Makeet soitella sitten puhelimeen. Joo, mutta on rohkeasti yhteydessä ja tuu tsekkaa hommat. Jos yhtään kiinnostaa, niin ota yhteyttä ja ruvetaan katselemaan, mitä saataisiin sitten aikaa. Ja jos ei muuta, niin ensi viikon perjantaina 27.9. ollaan Varjobaarissa. Kyllä. Vetämässä rockia. Mukana on
Beatrix, Karu ja Deetsa Marita. Kova. Eli aikamoista pahtoa tuossa. Tää kyllä. Joo, varjobaari. Hyvä mesta. Aivan, ykkös. Karuhan on käytännössä varjobaari housebändi. Housebändi, näin jo. Parin kuukauden välein käydään siellä vetää setti. Ylävitoset ja hyvät safkat naamariin. Se on muuten varjobaarissa on. Mä haluaisin jossain välissä pitää semmoisen yleisen räntin näistä keikkapaikoista, mutta mä sanon, että varjobaarissa on asiat niin kuin kuuluukin olla. Näin jo. Koska mulla ei ole mitään hirveät vaatimuksia, koska mulla on vaatimuksena se, että lavalle mahtuu seisomaan, väkkärille mahtuu istumaan Niin. ja siinäpä ne oli. Sitten bonuksena, mitkä varjobaari tekee, on se, että siellä on safkaa ainakin joka kerta, kun me ollaan oltu. Eikä siis mitään sisäfilepihviä tai mitään, vaan semmoinen höttö, mistä riittää joka jannulle. Jep. Ja ei tarvitse olla nälkäisenä. Jep. Sitten siellä on ollut suihkut auki. Pääsee keikan jälkeen suihkuun. Väkkärillä on oma vessa. Ja sitten henkilökunta on mukavaa. Henkilökuntahan helvetin mukavaa. Miksaaja osaa hommansa. Miksaaja on helvetin hyvä äijä. Siinä on niin mukava mennä. Joo. Sen tolpan voisi poraa vittuun sieltä, mutta se on kyllä kova. Se on kyllä annaalin tappi, mutta sen kanssa on pärjätty. Joo, se on kyllä hyvä mesta. Meinasin sanoa, että seuraava, kuka tulee Hervannas kadulla sanoa mulle, että varjobaari tolppa on ihan ykkönen, niin saa kyllä luvun vitosta. Niin. Mä vihaan pitää. No, toinen tykkää toisistaan, toinen toisesta. Mutta tälleen niin ehkä esiintyjän näkökulmasta se on vähän silleen, vähän heikossa paikassa. Sitten on koettaa kuvaa lavaa sillä, että kaikki näkyy, niin se on jereneissä tolppa. Ja sitten se on, miksei rumpali näy? Taas mua ei kuvattu. Niin. Jep. Joku päivä tehdään Jere susta drunkäämiä. Näin on. Koko keikka pelkkää Jere. Koko keikka. Jere show. Äänitetään vielä EAD-kymppi. Siis hän kyllä ansasit se. Siis niinku Jere, tää lähtee ihan taas lapasta. Mutta siis tää on ehkä idea. Jere rumpalina on, siis mulla välillä mennä puurot sekaisin niinku tuolla kotelossa. Ne menee muutenkin, mutta sitten kun keikan aikana, tiiäksä, kun sä vaan seuraat sitä, että nyt Jumalan keuta lähtee taas lujaa. Ja se on tarkka. Mutta se, niinku, sitä välillä vaan niinku haluaa seurata, että mitä se oikein tekee. Meillähän siis joku jakso me tullaan tekemään sillä, että meillä on Jere vieraana ja käydään sen niinku ura ja Karuun liittyminen ja mitä Karu sinne meinaa läpi. Mutta sen verran voin briefata, että silloin kun me rumpalia etittiin, oliko se viime keväänä? Aika menee nopeasti. Ei kun toissa keväänä. Kun me oltiin ennen tammikuuta reenattu 9 kuukautta Jeren kanssa. Joo. Niin silloin kun me rumpalia haettiin, niin Jere oli yksi ehdokkaista ja mä muistan sen, että Jere ei osannut niitä biisejä, niin kuin kaikkia, tietenkään kukaan opettele kaikkia biisejä. Mutta mä muistan sen, että kun se tuli reenikselle ja sillä ei ollut toi kestävyyskunto, kun sillä oli ollut myös terveysongelmia just siinä ennen. Ei ollut kestävyyskondiksessa, mutta muistan sen, että sillä oli se semmoinen niinku Joe Jordison-mainen niinku semmoinen niinku eläimellinen energia. Ja mä muistan, että mun mielestä sullekin sanoin siitä, että sen niinku Jeren soiton niinku seuraaminen on niinku itsessään tosi viihdyttävää. Kyllä. Et pelkästään niinku sen Jeren rumpujen soitto on niin sellaista niinku animoitua ja se on tosi niinku sellaista energistä ja se on vielä kaikille lisäksi taitava soittaa. Jep. Niin se on niinku ihan käsittämätön voimavara niinku meidän live-showssa. Jep. Ja sitten seuraavalla levyllä kans albumilla. Saadaan valjastettua sen energia levylle. Se on kyllä kova. Kun nyt mä en ole ihan tarkka näistä teknisistä määreistä, mutta onko ne niinku suorat pedaalit nyt? Kun toinen oli se, missä tehtiin silleen tupla hässäkkä. Hiiltao on tää 2 iskua. Joo, mutta mikä on se toinen sitten, missä ei ole? Se on ihan siis perustuplavatoinen. No, se on niinku tekö. Mutta kun sillä painaa se 20 tuplia menemään, niin se on... Ja siis sehän on siis Jeressä ihan käsittämätöntä, että se pahtaa sitä 210 sillä että se polkee sitä basaria niinku lujempaa kuin mitä minä potkasisin niinku jalkapalloa. Että se niinku kuuluu niinku reeniksen toiselle, koko fucking varaston toiseen päätyy se basari. Niin, se on ihan hullua. Jep, siihen hiiltoot, niin se on 400. Tähän on vetänyt sitä hiiltoota silloin nuorena poikana, 240, mä katsoin sen video. Mutta se on makea,
Joo. Jere on eläin. Kuulitte sen tänään ensin. Kyllä. The Animal. Niin siihen, jos saataisiin joku Jeren tasoinen soloisti, joka on just semmoinen samanlainen, että sen soiton seuraaminen on niinku... Juu. Niin sit me aletaan jäämään jo vähän niinku varjoon. Se on hyvä. se on hyvä. Joo. Koska siis se on aina makea tehdä, oli sitten laji tai sitten niinku tekeminen mikä tahansa, niin kun sä teet parempien, tai semmoisen niinku, että jos sä pääset semmoisen seuraan, kuka on niinku hemmetin hyvä siinä ja ehkä parempi kuin sä tai näin. Mä mieluusti ottaisin minä kitaristin, joka on parempi soittaa kitaraa kuin mä. Joo. No se, pidetäänkö siitä kiinni? Nyt menee kyllä huonosti jo. Näin ei ole. Mutta se on niinku makea, koska sit siitä energiasta saa itsekin paljon sitten. Ja mä uskon, että sit kun me löydetään tää tiluttajakaveri, niin sit kun sä pääset sen kanssa niinku vähän tsekkailemaan hommia ja pääset ideoimaan ja kuuntelemaan, mitä mieltä se on ja mitä se niinku ajattelee, niin musta tuntuu, että sunkin soitto tulee kehittyä. Todennäköisesti. Aika räjähdysmäisesti. Ja siihen ei paljon tarvita, että se niinku... No, mutta siis on se, koska Niin siis sooloissa. Niin, että se miten joku niinku oikeasti kuka on perehtynyt ja tikkailee siitä ja se on sille niinku luontevaa, niin sitten... Niin siinä on makea myös vähän niin kuin itse oppia sitä, että mitä... Mikä on se ajatusmaailmassa. Niin, kyllä. Se vaatii, musta tuntuu, että se vaatii vähän eri ajattelumaailman kuin että häveltää hyvän rytmiskepan tai sointukierron tai jotain tällaista. Ja mä oon aina ollut kyllä niin kuin ennemmin rytmikitaristi. Siitä mä oon niin kuin dikkaillut niitä. Mun mielestä on niin kuin makea louhia niin kuin menemään. Ja sitten, koska sekin on nyt huomannut niin kuin taas... Valtsulla oli ja Tuomaksella vähän eri tyylit ja sitten Tuomaksella on hyvin semmoinen tarkka, tosi niinku semmoinen tarkka tatsi. Ja sitten sekin niinku antoi itselle tosi paljon, että vitsi on mukava. Ja sitten löytää taas itsestä jotain niinku livenä, lähtee tekemään jotain kuljetusta ihan eri lailla, tai reeneissä jotain kuljetusta ihan eri lailla, mitä niinku aikaisemmin. Valtsut tuli sitten taas enemmän tällaista niinku samaa kuin Jerellä, sellaista niinku raakaa energiaa. Kyllä. Että semmoinen niinku isosti niinku energinen soittaja. Ja sitten Valtsulta sen downpikkaamisen. Niin, se oli taas sitten ihan omalla levelillään siinä. Että sitten taas se niinku inspiroi niinku omalla tavallaan. Kyllä. Ja sitten taas esimerkiksi Jeren soittaminen on inspiroinut seuraavalle levylle rumpukohtia, mitä mä oon miettinyt sillain, että tää on muuten Jerelle ihan helvetin hyvä kohta. Niin, ja siis sekin just vaikuttaa siihen, että kun sä ohjelmoit ne ja sitten omalla niin kuin tyylillä aikaisemmin, niin nyt sä voit vähän jo, niin kuin, sulla on mielessä, että okei, miten... Mikä on niin kuin se Jeremainen ratkaisu? Niin, että miten tämä voisi, tai niin kuin se, että mitä tähän sopii, mutta miten Jere voisi ehkä sen, niin kuin, ja sitten toki hän tekee sitä oman näköisen niin kuin, hieman. Ihan sama, mitä mä sanon, niin se tekee sen. Se on semmoinen luonnonvoimatyyppi. Joo, mutta siis kun sä lähdet fiiliksellä vetämään vaikka livenä, niin sieltähän tulee, mitä sitä tulee. Niin ei siinä enää mietitä sitä, että sanoks Niko, että tässä on nyt tripletti vai joku suorempi soolo vai mitä tapahtuu. Niin. Se on sitten se siinä hetkessä, mitä tulee. Ja se on yksi juttu kans, mikä Jeressä on ihan mieletöntä, on se, että vaikka meillä onkin välillä erimielisyyksiä, että tarviiko biisit laskea sisään haikalla, kun meillä on noin klikit korvissa, niin se on ihan mieletöntä, että se ei ole semmoinen siis niinku yltiöpäinen sooloilija, että se niinku koettaa niinku leikkiä ja viedä huomioon siitä itse musiikista, vaan se on semmoinen, että sillä on pari sooloa, tai siis NS-sooloa, improvisaatiokohtaa, mitkä silloin on tullut meidän settiin, mitkä ei ole suunniteltu, mitä mä en ole toivonut, mutta mistä mä en haluaisi luopua nyt, koska ne on niin hyviä. Yksi on se Predatorin, ennen kuin se lähtee sinne loppuplastiin, niin siinä on se Jereen semmoinen pikkuinen niin Tomi-juttu, missä on myös sit valot, mitkä niin kuin heijastuu sinne Jeren kiskaan, ja se näyttää tosi hyvältä. Sitten toinen on se Empiren, mistä teillä on noin soolot, duo-soolo, missä vetää sitä Tomia. Ne tuo niin paljon. Kyllä. Ja ne on täysin Jeren niin kuin improvisoimia. Kyllä. Mutta tälleen se niin, kun me joskus mietittiin sitä, että miten se, se bändikuvio tavallaan, koska se sävellyshomma on meidän nyppysissä. Mutta tämä on just se mun mielestä se ydinasia, että sitten kun se viedään sinne toteutukseen, niin sä voit itse vielä fisioida siihen soittajana niitä juttuja ja niitä nyansseja tulee väkisinkin. Ja se on hyvä asia. Sama kuin esim. Miten mä tilaan aina, tai siis me tilataan noin kansikuvataiteet, niin se on joka kerta semmoinen, että mä kerron tälle meidän artistille, että tämä biisi
tai siis toi levy kertoo tästä, ja mulla oli ideana, että siinä voi olla vaikka tällaista. Esim. Vaikka Hydran kansi, eli tämä, niin mun mielestä mä sanoin tolle meidän artistille, että punainen olisi hyvä, ja sitten mä olin kuvitellut, että siinä voisi olla niinku epäsuorasti niinku jossain varjoissa tai pilvissä näitä Hydran päitä, mitkä niinku on sellainen uhkaavasti. Jep. Ja sitten ehkä joku skifi-mesta. Ja sitten tässä oli lopputulos. Jep. Ja voitte varmaan arvata, että tässä on sitten meidän seuraavan levyn piirtäjä on sitten sama äijä. Jep. Mutta tämäkin on just niin, että se idea ja konsepti niin kuin tarjoillaan noin, mutta sitten artisti luo sen itse oman näköisesti. Ja sitten mä vielä sanon noissa, että mä haluan, että sä teet siitä sen niin kuin oman taideteoksen. Eikä sillain, että koettaa niin kuin tehdä sen, muotoilla sen semmoiseksi, että mä varmasti tykkään siitä, vaan että mä haluan löytää semmoiset ihmiset, keiden se luontainen taide on sellaista, mistä mä tykkään. Ja se oli tosi helppoa, koska mä katsoin, tosi ikävää, että mä en muista tämän meidän etelä-afrikkalaisen kaverin nimeä, kuka nämä tekee, mutta siis mä katsoin just, että hänen tyyli olisi just sopiva meille, ja sitten se teki Predatorin sinkkukannen, ja sehän meni kerrasta maaliin. Siinä oli promptina mun mielestä vaan, että kaveri on liekeis. Niin, no just niin. Mutta siis sitä se parhaimmillaan on, että kun annat vision, vähän niin kuin tämä meidän homma, että sulla on se visio ja tarina, sitten sä syleet sen, että no niin, siitä, ja sitten lähdetään touhua. Näin se menee. Mutta silleen parhaimmillaan se bändi ruokkii toinen toistaan. Niin, parhaimmillaan tämä niinku taiteen luominen on just sitä, että niinku, ne on tekijöiden osaaminen on enemmän kuin osiensa summa. Verrattuna siihen, että jos me sitten on yksi saakeli, ei mennä siihen, mutta sitten on niinku tämmöisiä erikoishemmoja, mutta ei mennä siihen. Mutta sitten voi olla esimerkiksi sillä, että jos on niin eri mieltä asioista, että sitten se taide on niin kuin vähemmän kuin mitä se voisi olla, niin sitten meidän pitää miettiä asioita. Ja meillä ei onneksi ole ollut sellaista tilannetta, koska me ollaan niin kuin tiedostaen pidetty kiinni siitä, että meidän niin kuin visio on se, mitä Karu on, ja sitten siihen lisätään muiden taiteet tukemaan sitä visioa. Kyllä. Ja se on tähän asti toiminut mun mielestä aika hyvin. Näin on. Ja jatkaa toimimistaan. Näin se on. Jep. Onko siinä? Olisiko siinä? Noniin. Kahvia jäi vielä vähän. Joo, ehkä vielä pikkuisen totta. Näitähän olisi vielä sitten pari tässä. Näitä Kalle siivosta, että meillä oli, mä ajattelin, että olisi tosi hauskaa, että tässä olisi 100 tällaista lättyä. Joo. Kallen mielestä se ei ollut hauska juttu, niin se heitti ne tuohon lattialle. Mä enemmän otin tämän kahvikupin tähän näin. Mut löytyy ja sitten oltiin Varjobaarissa ensi perjantaina. Ja hei, paitoja on. Ja lypseksiä löytyy. Nyt mä näen kyllä ihan säälittävät. Hei, pikku PR pitää heittää aina. Niin ja hei, ei ole siis helppoa tää muusikkoammatti, että eihän se ole. Eikä se ole ammattimuusikoita. Niin. Mut joo, tulkaa tsekkaa live-hommat ja jos kiinnostuit kitarointihommasta ja näin, niin laita rohkeasti koodi. Mielen rahaa. No ei, mä lopetan tämän. Mä leikkaan ton pois ja sit mä sanon vaan, nähdään keikalla. Keikalla. No. Jep.